Nyt on mänössä. Nyt on mänössä. Nyt joku on kumpas vielä. Oh. Älä naisia kuuluu, perkele. Kyllähän näillä ajelis noillakin, en missään. Nyt. Mieluummin noilla. Nyt tullu. Tulisi nää kaikki. Suurin piirtein. Suurin, aika paljon. Ai se tunnetaan. Ei se mitään. Suomen lippu. Tää on Kinnusen Aavo. Mie tunnen tuon ainakin. Niin. Tule siihen tuon. Joo, joo. Aavo Kinnunen tulee nyt. Niin. Honda. Ei oo. Joo. Joo. Älä tipu sitä. Ja tuo se ystävä on. Tunnet se tuolle. Mikä tää on? Immonen. Ei. Tunne. Niin. On aika monta kukas pyörää. Tämä? Kukas tämä on tässä? Mentiä. Hirvosen Aimo. Aimo Hirvonen oli tuossa. Tunsit sen? No. Kanninen tuossa. Tuossa on Kanninen? Niin. Tämä? Ei pitä mitään haittoa. Mopola aihia. Ei pitä haittoa mitään. Koko ajan mitään. Mopola aihia. Miten näin paljon pyörii? Aivo on äsken näin paljon. Hyvin on liikkeellä. On. Nyt autot pyssääkin, hei. Autot pyssää. Tunnet sen nää kaikki? Joo. Ei siellä tunne puhuttia. En. En eikä ihan. Eikä tarvitse tuntia. Niin. Arvon näkyä. Tää on 40-vuotis juhla, kun tää. Niin, 40 vuotta. Keho täyttää 40 vuotta. 40 vuotta, niin. Siinä on nainen. Niin on. Eipä se mitään, ihan mukava. Kerho täyttää 40 vuotta. Meillä mopola ei jää yks. Niin. Ees jo Honda. No niin, on pieni. Eipä se mitään haittaa. Ei ton, onkohan vaan konevoima olla. Kyllä. Joo. Nyt taitaa, ei vielä lopuus vielä. Aika paljon pyöriä. Oi siekin mennyt ajamaan mua vielä. En oo kerhossa. En oo kerhossa. Ei se kerhossa, minkä en. Ei ole olemaan. Vaan nyt älä lähde. Kuka he törmäilee tuossa? Niin. Älä tuko, se on kiireinen paho. Niin, ei anna tätä vuotta. Ei anna vuotta. Nyt joo, loppu. Nyt loppu. Lähetän tuonne kahvioon. Täytsiä. Kahvit on tiellä. Lähetän kahvit. Kyllä. Onhan me tästä joka talvihaa. Sitten. Nähdäänkö ottamaan? Missä ne on? Tuolla. No niin, tervetuloa myös minun puolesta ja tänne 40-vuotis juhlaparaattiin ja Hitaajon kisaan Liteen torille kauniiseen säähän. Kerhohan sai alkunsa silloin 8.4.84. Perustajajäseniä oli 11 paikalla. Tän kahvilekko. 84. Tän kahvilekko. Katsokaa tuolla. Osa on sitten jo tuolla taivaanporttien toisella puolella. Kerhotila oli entisen poliisiaseman autotallissa ja sieltä sitten ruvettiin rakentamaan sinne viereiseen latoon, mikä oli suivustuna hevostallina ja poliisiaseman varastona, missä oli maalattia. Päälle katuvat seinät ja vuotava katto, siitä tehtiin sitten 90-luvun alussa tai puolessa välissä uusi kerhotila. Mie muistan. Ja sitten tänne. Joo, mie muistan, kun tulin tämän. Hirmu pientä tapahtuma ennen, oli hirmu pientä alkuun, mitä on ryhmä. Saatu aikaiseksi niin, ITT 54 kautta Pajatie 7. Sitten meillä on järkkärin toiminta ollut aktiivista. On kilpailutoimintaa kokoutumissa, jossa ollaan aktiivisia kävijöitä. Ja muutenkin aktiivista toimintaa ympäri vuoden on kerhoa. Kerhon jäsenmäärä on tällä hetkellä noin 300. Ja ollaan Suomen mittakaavassa iso, arvostettu, aktiivinen, talkoohjelminen kerho. Kiitos siitä kaikille kerholaisille ja heidän puolisoilleen ja lapsille ja kaikille, jotka ovat olleet ja ahkeroineet kerhon eteen paljon. Kerhon puheenjohtajina on vuosien varrella toiminut. Ensimmäisenä puheenjohtajana Markki Jukkonen 2 vuotta, Lasse Päivinen 1 vuoden, Rauno Hirvonen 1 vuoden, Auvo Kinnunen 3 vuotta, Hannu Möttönen 3 vuotta ja Kari Kosonen 3 vuotta. Tällä hetkellä puheenjohtajana Markku Matikainen ja tästä on hyvä jatkaa sitten kohti 50-vuotista taivalta
Ja nyt ei muuta kuin kahvia ja pullaa ja ilmoittautuminen sitten makelle tuohon Hitaajan kisaan. Kiitoksia ja viihtykää. Mitä ilmoittautuminen? Hitaajan kisaan. Niin. Tämmöis lähempät kahtot. Sammuko? Lähdetään kahtamaan lähempää. Tuon Ari. Nyt on. Mikä se on tuo virma tuossa? Tuossa on mun autovirmakko se oli. Katotta. Ja Kari toinen. Nyt oli hyvä. Hyvä suoritus. Ja seuraavana isossa pyörässä, että se on kytkimillä hän sitä joutuu. Ja siitä aika on. Kytkimen ja kaasun käyttö. Ja seuraavana vuorossa Matti Leskinen. Tässä on minun pyörä tämmöinen oikein tuomainen. Oliko? Tuon Bemari. Tuon Bemari. Samanvuotisiin Bemari. Joo. Siula on Bemari, siula. Niin, tuo, joo. Tuomme samanlainen kuin. Me kuulin vaan. Ja siitä valitsemmeinen suuri käy siinä. Vaan
Mitjalla on ollut monta kertaa. Tuolla on isoa pyörä. Sammu. Jamatin ensimmäinen suoritus oli siinä. Voittaja Ari Kosonen. Ja seuraavaksi hitaiten ajoi kaikesta huolimatta Hepe Laurikainen. Ajalla 33.18. Ja kolmanneksi hitain tänään oli Arto Pöyhnen. Ajalla 31.08. No, kuka se voitti? Kosonen. Ja neljänneksi hitain ajoi Matti Jääskeläinen. Hän voitti. Matti Jääskeläinen, neljä. Ajalla 28.41. Huhhuh, miten kuumaa. Seuraavaksi hitaiden ajoi niin. Matti Leskinen ajalla 27.23. Tullut painostavaa on tää. Painostavaa. Ja seuraavaksi hitaiden niin. Osmo Pirhonen 23.29. Pirhonen, hää. Tuossa näille. Ja Heikki Sorrille ei saatu aikaa. Aplodit siitä huolimatta kaikille kilpailijoille.
Heikki sori, oli nopein. Kiitoksia. Missä seuraava? Nyt. Katottaa. Mä ei sinun yhtään paletta katottaa. Niin. V. Tuossa on V-kone. Kato, V-nelonen. V-tekki. Kaukkusen Seppo, nauhoitus pian. Missä? Tuossa. On jo. Onko nauhoitus? On, elää kuva. Entinen hyvä mukava työkaveri. Oliko? Mistä katosit? Ei pirruillut kellekään. Mistä putosit? Puhossalosta. Eikö tuossa Puhossa päin, ei muuta ihan tarkoittaa. On mikään hyvä. Ei pirruillut kellekään. Joo. Ihan totta. Kyllä minä uskon. Täh? Kyllä minä uskon. Ihan oikein siellä. Hyvin semmonen. Asiallinen. Vahva joutuus. Mitä? Vahva joutuus tässä. Tuommoinen pitää ollakin vahva. Ihan tosissaan. Mukava tehdä töitä, kun hyvät työkaverit saa. Joo. Miekin 30 vuotta viihyy sen tautta. Aika pitkiä. Niin. Kennusen Aavo lähtee tuossa. Kutpenkillä. Missä Aavo? Tuolla Manne. Lippu. Ai joo, niin Manne. On. Nyt ei höpötätä kai. Ei joudettu. Puhutaan vähän muuta asiaa. Hei. Tää ottaa aika herkkää ottaa tämä. Niin pitää tämä ottaa. Joo. Kyllä. Niin pitää ottaa. Puhutaan vähän muuta asiaa. Hei. Niin. Tarvin suurin kiuas, mitä löydät. Ah, joo. 8 kilowattia. Ei, kun puukiuas. Ai niin. Eihän me ota sähkökiuasta, kun eihän mulla ole rahkoa maksaa sähkölaskuja. Mitä? Tää kaikki vaan. No. Aurinkopaneli tuo. Tuolla on tuo. Mikä nainenko? Ei, kun tuo. Mitä? Tuolla on tuo. Mikä? Lipponen. Tunneksi. Niin, on. Tunneksi. Tuonnehan. Pauli on sinne. Siinä on uusi. Missä sulla pyörä on? Tuolla. Ajaa. Tuo Suzuki? Niin. Ajaa. Äijän poika pyörä sen yhden katsoa. Elää. Kulukko sinun pyörä? Kulukko 230. Ai joo. No niin, se on voinut meijäli koko ajan, kun se kovempaa kerran tulee. Ainakin se on. Tämmönenkö? Aika, aika uusi. Aika uusi. Mikä Honda? Tuosta vuotta. 22. Niin, 22. Hyvin on pietty. Tää on kuin uusi. Niin, kuitenkin siinä se... Joo. Automaatti. Automaatti Honda. Mietin ihan tuommoisen ostaa. Eikö aika siisti malli tuon Seppyrin? Oon.